Tomi Ylinen ovat pallon takana. Mäkinen näyttää Muurille paikan. Kujalan laukaus, se kilpistyy Muuriin, uusi yritys matalana ja blokkiin sekin. Öselikin laukaus Kostiaiselle ja käsivirhe. Taitaa olla TPV-kapteeni Juho Mattilalle, jonka käteen tämä pomppasi ja siitä paine lopulta juoksukisan voitto. Tuominen pääsee murtautumaan keskustaan. Kaipiainen. Oikea jalka auki ja laukaus lähtee. Hyvänä täällä Kaupissa ole. Ihan kohtalaisia yleisömääriä, reilua 500 katsojaa keskiarvolta TPV:llä on ainakin ilmoitettujen katsojamäärien mukaan täällä ollut. Lamminen. Lamminen haastaa Eekkiä ja menee ohi. Kaipiainen on jo boksissa. Nuorella pääsee laukomaan hyvältä alueelta. Pienmunnelta käsi tielle. Laitapuolustaja Petrishin tekee nousu. Ylirajalla saa vielä riistettyä Petrishinilta ja välttää vierasjoukkueen kulma. Akbal yrittää ottaa Toijalaa mukaan tähän väliin Nuorella. Tuominen. Tulee kuin tuleekin ihmeen kaupalla pallon kautta sieltä useamman punapaidan läpi. Toijala tulee tällekin laidalle heittämään. TPV käyttää nämä tilaisuudet hyväkseen, kun avoimesta pelistä ihan liikaa tilanteita ei ole vielä syntynyt, niin mennään sitten pitkällä heitolla ja tehdään siitäkin erikoistilanne. Mattilan jatko on tulla Kujalalle ja vielä siellä Pitkäkoski sitten tökkii palloa kohti maalia. Öselik. Nyt pääsee TPV etenemään Jatsin kenttäpuoliskolle. Eek. Boksissa vielä vasta vähän punapaitoja. Ylinen. Kostiainen. Kostiainen yrittää palauttaa Yliselle. Siinä on idea. Siinä on idea ja yritystä ja kotiyleisökin palkitsee. Lakkamäki kääntyy pallon kanssa hyvin. Nostolinjan taakse, sinne pyrkii Tuominen. Tuominen lähtee kokeilemaan vasurilla ja Tuominen vie vierasjoukkueen johtoon. Siinä ei TPV:n puolustus pysynyt mukana, erinomaista pelaamista keskikentällä. Rauhassa pystyy jatstoppareiden välillä kierrättämään. TPV ei nyt omaa prässiään nosta hirveän korkealle. Bäre puskee Tuomisen vauhtiin. Tuominen näiltä tonteilta syntyi avausmaali ja siitä syntyi myös toinen. Se on lähes identtinen siihen mitä nähtiin jonkin verran takaperin. TPV kierrättää Pitkäkoski toppareiden välissä. Ristipallo Eekille. Eek pystyy pitämään pallon kentällä. Korkea nosto Yliselle, jonka jatko Kujalalle. Seinäpeli kaksikon välillä ja sen verran antaa ylirajalla vielä painetta, että Petrishin joutuu purkamaan. Kylään joukkuekaverit vaativat, että kuljeta nyt ihmeessä tyhjät pois. Sitten lähtee pitkä avaus. Tulee matalana Puustiselle. Kaunis päästö. Kujala Kangasahon kanssa nokikkain, mutta ei. Se oli TPV:n tämän ottelun paras maalintekopaikka. Siihen menee noin 88 minuuttia. Siihen vaadittiin Ville Puustisen Jari Litmanen taso länkipäästö.